Estävät Pukonissa. Eli ollaan siis tällä hetkellä Pukonissa. Olemme hostelissa ja tämä on kyllä hämmentävää, koska kun menemme WC:seen, jossa on ollut ikkuna auki, niin tää on semmonen vahva savun haju, koska kaikki lämmitellään kotinsa puulla. Niin tää on semmonen niinku kunnon savudunkkis. Ja sit kun on avotakkoja, niin niissä ei voi pitää kunnon tulta, niin niitä poltetaan tässä maalla pölliä 16 tuntia putkeen, ja sit siitä lähtee semmonen kitkerä savunhaju ympäriinsä. Täällä siis hotellissa tuntee itsensä hyvin pitkäksi, kun menee oviaukkoon seisomaan, niin pää ottaa mukavasti kiinni. Tämä on kyllä ihan mukavaa. Tänään ollaan oltu Tulivuorella. Ja laskettelukeskusta käyty katsomassa Lumihangessa seikkailtu. Ollaan saatu uusia ystäviä koirista, jotka seuras meitä vaan. Tai koirasta, joka lähti vaan seuraamaan meitä. Ja kaikkea mukavaa muuta. Nada mas. Eipä tässä. Vielä yksi asia jäi sanomatta edellisestä blogista. Hämmentävä tilanne tapahtui tänään. Käveltiin takaisinpäin yöllä mä tein videoblogia. No niin, siellä on Hanna. Tervetuloa videoblogiin. Ei haluta. Tässä on Hanna. Hanna sanoo videoblogille jotain mukavaa ja älykästä. Quiero ir a dormir. Sí, es bien idea. Mutta siis tänään tapahtui hämmentävä. Kävelimme Hanna, minä ja Suvi takaisinpäin hostellille ja sitten näemme, kun kovaa vauhtia Avalojeva lähestyy siis pillit päällä oleva poliisiauto. Ja sitten se pysähtyy ja päästään meidät tien yli. Hämmentävä tilanne mennä siihen silleen kuin no! Joo, ei menkää vaan, ei tässä niin kiire ole. Vihreät valot. Ja vihreät valot poliisiautossa. Ja vihreät poliisiautot. Niin, tai valkovihreät. On niillä punaisetkin valot, mä en tiedä millä ne käyttää niitä. Pysähtyy semmonen toisen asteen hädässä. Niin, ei niin hätätapaus. On ykköshätä ja kakkoshätä, se on vähän kuin vessaan menis. Kumpi niistä sitä niin. Kyllä, mutta siis tällaisia jäi sanomatta viime blogista. Näin.